Tässä on perkele maailman paskin tuote! Tää on vaikuttanut mun keuhkoihin omassa kehossa! Sä saatana pääset YouTubeen tänään, vitun röökiaski! Mulla on oikeus suojella keuhkoja! Saatana! Nyt tulee kyllä jumalautan noutaja! Nyt tulee noutaja! Perkele! Mulla on oikeus suojella! Mulla on oikeus suojella vittu tällaista paskaa! Tällaista perkelettä ei meillä katella!